Moikka! Minä on Matti ja siellä saatat tunnistaa minut sosiaalisesta mediasta paremmin nimellä Paljasalka Fysio. Minä on myös yksi kipukaupan fysioterapeuteista. Tulin kertomaan sulle muutaman jutun Paljasalka-kengistä ja ehkä syitä sille, että minkä takia sinunkin kannattaa miettiä paljasalka hankkimista. Kipukaupan valikoimasta löytyy kahta erilaista paljasakakenkää. Meiltä löytyy perinteinen vapauton varpaat tennari ja sitten vähän vaativampi olosuhteisiin tarkoitettu vaelluskenkä. Jos me lähdetään miettimään, valesakakengän ominaisuuksia, niin ne tärkeimmät piirteet ovat tasainen ja ohut pohja, joka on mahdollista vääntää solmuun. Se, että sen kantapään alla ei ole minkäänlaista koroketta tai iskun vaan sinun kehon tulee olla se elementti, joka vaimentaa sen iskun. Ja sitten sieltä löytyy varpaille paljon tilaa levitä auki ja ottaa pinta-alaa siitä maankamarasta, minkä päällä sinä olet kävelemässä. Sen lisäksi se kenkä on kevyt, eli se ei oikein tunnu välttämättä yhtään miltä siellä jalassa. Ja se on just se, miltä kengän pitäisikin tuntua. Kipukauppa kuuntelee hyvin tarkkaan meidän asiakkaalta tulevaa palautetta ja sen vuoksi meidän kenkien kehitysprosessi on menossa koko ajan eteenpäin. Ja sitä mukaan, kun sitä kehittävää palautetta tulee, niin me yritetään viedä sitä meidän mallistoa parempaan ja toimivampaan suuntaan, jotta meillä olisi paras mahdollinen kenkä tarjota luonnollisesti toimivalle jalalle. Me lähdetään etsimään sitten syytä, että minkä takia meidän pitäisi käyttää paljasakakenkeä, niin minäpä kerron sinulle tämmöisen lyhyen tarinan. onkin jalassa on 26 luuta, ja niitä luita suhteessa toisinsa on liikuttamassa 33 niveltä. Ja sitten tästä nivelten välisestä liikkeestä ja sen kontrolloimisesta on sitten huolehtimassa satoja lihasjänniä nivelsiden rakenteita. Ja sen lisäksi siellä sun jalkapohjassa on pari, pari sataa tuhatta erilaista hermopäätettä, joiden tehtävänä on tunnistaa sitä, minkä päällä sä oot kävelemässä ja myös ehkä miten sä oot kävelemässä, jotta sun aivoilla ja hermostolla on sitten tietoa koordinoida sitä sun kehoa eteenpäin, kun sä tuolla kuljet maailman turuilla ja toreilla tai lenkkipoluilla. Sun jalkojen hyvinvointi elää ja voi oikeastaan paremmin sitä liikkeestä, mitä ne kokevat sen jokaisella askeleella, mitä se niille tarjoaa. Ja seuraavaksi voitkin miettiä, että tarjoako sun tämänhetkiset kenkävalinnat sun jaloille sitä, mitä ne jalat kaipaisi siellä. Vai suljetko siihen sun jalan erilaiseen kipsiin, jossa se jalka on pakotettu olemaan tietyssä muotissa ja ajan kuluessa se tietty muotti voi johtaa sitten erilaisiin ongelmiin, vaivasen luihin, vasaravarpaisiin, erilaisiin jalan toiminnallisiin ongelmiin, jotka johtavat sitten kuormituksen lisääntymiseen ja sitä kautta ja vaikka kiputiloihin tai kolotuksiin, joilla sitten saadaan erilaisia hassuja lat latinankielisiä nimiä. Nyt jos tämä ei kuulosta oikein mukavalta enää, niin sinulla on mahdollisuus valita myös toisin ja antaa sun jaloille jotakin muuta ajateltavaa. Jos sinulta alkoi kiinnostamaan nämä kengät, niin seuraava etappi on mennä tuonne sivun alareunaan ja lukea sieltä ohjeet, joiden avulla se pystyt mittaamaan sun jalan pituuden. Sitä varten siihen tarvitset kynän ja paperia ja mittanauhan. Eri kenkävalmistajien väliset kokotaulukot on aika viidekko, eikä ole olemassa mitään universaalia kokotaulukkoa, joten eri valmistajien välistet kenkien koot, vaikka sama koko, niin voi vaihella aika paljon. Ja nyt sillä, että sinä mittaat sinun oman jalan pituuden ja vertaat sitä myös tuolta sivun alareunasta löytyvän koko taulukkoon, niin varmistetaan se, että sinä saat oikein kokoiset kengät itsellesi. Ja nyt se onkin enää vain tilaamista vaille valmis. Mie toivon näkeväni siut ja se on uudet kengät tuolla maailman turuilla, torreilla tai siellä lenkkipoluilla ja moikkaillaan sitten kun nähdään. Hei vaan!